Ootko koskaan kiinnittänyt huomiota, kuinka paljon siisti tila vaikuttaa ensivaikutelmaan? Koneita.com on huomioinut tämän, ja me talon hengellä autamme pitämään tilat ammattimaisina ja houkuttelevina. Heillä on laaja valikoima puu- ja metallintyöstökoneita sekä muitakin alan tarvikkeita asiakkailleen ympäri Suomen. Me talon hengellä olemme huolehtineet Koneita.comin Seinäjoen liikkeen siisteydestä jo 1,5 vuoden ajan. Tilojen siisteys on heille tärkeää ja se vaikuttaa suoraan asiakaskokemukseen ja henkilöstön viihtyvyyteen sekä hyvinvointiin. Säännöllinen ja laadukas siivous pitää uudet tilat hyvänä ja pidentää käyttöikää. Kun siivous on ulkoistettu ammattilaiselle, heidän tiiminsä voi keskittyä omaan pääosaamiseen. Kun tekijä tuntee tilat, aikataulut ja tavat, työ sujuu tehokkaasti sekä lopputulos on aina tasainen ja laadukas. Koneita.com kuvailee yhteistyötä sujuvaksi ja mutkattomaksi. Yhteyshenkilömme Elina halusi kiittää talon henkeä ja erityisesti omaa cleaneriään pitkäaikaisesta ja hyvin toimivasta yhteistyöstä. Koneita.com suosittelee palveluumme lämpimästi kaikille, jotka harkitsevat siivouksen ulkoistamista.